Moro! Tänään grillataan Snellmanin maatiaispossun PPQ loinripsejä. Naapurin maalaiskanan grillipaloja Amerikan PPQ marinaadissa. Ja tehdään Snellmanin pekonilla, Valiokoskelaski ja viherpippurilla päällystettyjä, täytettyjä herkkusieniä. Kaikki savustetaan, grillatoon. Meillä on käytössä Stockmannin 30 pallogrilli ja sitten tuolla grillikorassa nostetaan ritilä ylhäälle. Pistetään tulisijaan Sunsetin kahvihiiliä ja kokeillaan mitä tulee. Samalla vähän vertaillaan, että tuleeko kuinka erimoiset sitten, kun meillä on kaksi noita ripsiräkkejä tossa noin, niin kokeillaan sitten, että onko niissä jotakin eroa, että kun se on tuolla pallogrillissä savustettu tai sitten tuolla niinku hodrimissa niin sanotusti. Mutta mennäänpäs valmistelemaan ja grillailemaan. No, täällä meillä on kodassa tämä tulisija. Näin. Sitten tässä on päällä tuo hormi. Ja ritilä tulee ihan tänne hormin alaosaan tommonen, mitähän mä nyt sanoisin, 40 senttiä tuohon hiiloksen yläpuolelle. Näkee, niin kahvihiilistä lähtee ihan kivasti savua, ja kun pistetään tuo koran ovi kiinni, niin saadaan tuo savu nousee paremmin tuonne hormiin sitten. Täällä on ihan kohtuullisen lämmin. En nyt ihan hullua aikaa pysty kättä pitämään tossa noin. Mutta nää saa tässä nyt hetken vielä syttyä nää hiilet. Tosiaan tein tuohon ensin tommosen hyvän hiilloksen, poltin koivuklapia siinä 10 kappaletta ja sitten heitin nuo hiilet tuohon päälle, että ne ei nyt ole ihan vielä niin kuin valmiit, mutta kohta, hyvin pian kohta. Joo. Ja täällä pallogrillissä meillä on tämmönen setup, eli mä tein semmosen aika kuuman hiilloksen tonne ensinnä noilla Marienburgin hiilillä. Ja sitten mulla on tossa noin Sunsetin mangrove hiiltä päällä pari tommosta komiaa köntsälettä. Ne se on siinä vielä kans syttyä hetken. Sitten mä teen tosta alumiinifoliosta tommosen niin sanotun lämmönjakolevyn kautta tuulen tai ilmavirtauksen ohjaimen, eli kun tää on näin pieni tää grilli, niin tää tukehtuu hyvin herkästi. Niin tää auttoo tää folio tässä näin, että ilmavirta menee suoraan tonne hiilille. Ja se saadaan niinku hyvin A few moments later. Saadaan tuo lämpötila sen avulla sitten stabilisoitua paremmin. Joo, semmonen homma. Mutta annetaan näitten nyt vietä syttyä pikkusen noitten sunsettien, että päästään sitten pistään lihoa grilliin. Noin. Ja siitä sitten tökkästään ripsit tonne noin savuuntumaan, kypsymään, paistumaan, mitä ne nyt siinä sitten tekeekään. Näin. Sinne meni. Ja näin meillä rupeaa olemaan täälläkin hiilet syttynyt, niin ei muuta kuin kansi kiinni ja katsellaan vähän lämpöjä, säädellään ja niin edelleen. No niin, nyt meillä on ripsit ollut 3 tuntia tuolla noin savustumassa, kypsymässä. Niin nyt valmistellaan
Tästä näin sitten näitä herkkusieniä. Kanat meni äsken jo tonne pallogrilliin ja herkkusienet nyt sitten tehdään tässä näin tässä kodassa. Joo, nyt saatiin sitten herkkusienetkin käärittyä. Eikö niin, pistettiin tosiaan paljon viherpippuri koskenlaskijoa tonne sisälle ja nyt tässä näin katsellaan. Meillä on alttiaralloa tommonen 100. Tuossa noin lämpöä mä heitin pikkusen tonne hiiliä lisää. Ripsi rupeaa olemaan aika hyvässä mallis. Ja saa siinä nyt sitten olla vielä sellaisen puolisen tuntia. Niin. Katsotaan miltä sitten näyttää. Täällä nää kanakki saa savua pikkuhiljaa. Siinä jäi sitten kuvaamatta se, kun mä otin näitä grillistä pois. Mutta tosiaan otin sieltä pois ja folioon sisällä vähän vetäytyneen. Kyllä sitten aika kattoo, että mitä sieltä löytyy ja maistella vähän, että mitä me saatiin aikaiseksi. Tommosta. En tiedä miksi tuossa pöydällä on kaali. Mutta tässä on nyt sitten nää muut. Sitten nuo ripsit on tossa. Täällä niissä muut. On aika hyvän näköistä juttua, ainakin mun mielestäni. Sitten oikeastaan tuo ripsiniitti. Tässähän nyt ensinnä tulee sitten näkyviin tämä, joka oli siellä. Tämä. Joka oli siellä grillikodassa. Ja sitten tulee tää pallogrillissä ollut tämä toinen tässä. Tämä. Kyllä meidän aikulikin kattoo. Maistus varmaan sullekin, niin. No. Ei, pitele. Iska maistaa ensin ja sä saat sitten ehkä kohta jotain. Joo. Tosiaan tän näköiset. Tämä tehtiin siellä Hormissa, tuolla kodassa. Ja tämä tehtiin tuolla noin tuolla. Ei kun toistepäin. Tää tehtiin pallogrillissä ja tää tehtiin kodassa. Ja sitten täällä on näitä sieniä ja kanoja ja semmoista. Mutta nyt voidaan vähän jollakin lailla, saataisiinkohan me jollakin lailla kuvaa tuosta noin puhelimella. Kuvaimella vähän tämmöstä, mitä pistää tosta noin. Okei. Näin. Noin. Nyt saadaan. Hieno.
lävitse. Ja leikellään näitä vähän tästä näin. Näin. Näljetään. Joo. Tää on ainakin tää. No joo. Kyllä sen näkeekin, että on aika rapsakka tuo. Näistähän ei oo kalvoa otettu pois näistä niin sanotuista valmisripseistä, niin niistä kalvostahan on tullut tuossa aika rapsakka. Tän näköistä tavaraa. Tuli siis tuolla korassa ikään kuin sellainen vähän niin kuin suoralla tulalla niin sanotusti. Tällä jos verrataan, niin nää sanoo näin. Ja vähän tainnut aika tämmöstä näin. Ja jos me jotain tosta noin tämmönen noin ja luu ja näin niin. Kyllähän tää nyt lähtee tosta luusta aika ylös. Tähän ehkä olisi kannattanut pistää joku kasti päälle kyllä. Mutta sitten tää, joka meillä oli tuo pallogrillissä, niin tämähän on tämmönen näin. Tää on niinku... No. Huomattavasti mehevämpi. Jos tuolta päästä, jos on näitä pidempiä luita, niin vähän niin tämmönen näin. Mutta niin kuin sanoin, tässä on nämä kalvot. Olisi voinut ehkä ottaa pois. No, jep. Näin. Joo. Molemmissa lihat irtoaa luista. Jos tästä nyt kun katsoo näin, niin tästä niinku näin. Luu saattaa ihan näin pois. Aika hienosti. Aika. Jos ne olisi kalvottomia, niin varmasti niinku olisi ihan eri malli. Joo. Ehdottomasti tää pallogrillissä tehty toimii kyllä paremmin. Ja katsois tuosta tommonen kanapala.
näyttää niinku tolta. No. Siis tosi kiva toi. Savu, mikä tuli tosta mangarovesta. Tosi hyvän makuinen. Mitä? Jos miltä vähän sieni näyttää. Maistuu. Voi aika. Tosta noin. Näyttää niinku sisältä tältä. Oi vietoa. Tekee ihan hävyttömän hienon maun tähän, kun tosiaan niin tuolla kahvihiilellä näitä alkuun savustettiin ja sitten otin tosiaan siinä loppuun ja hiukan sillä suoralla tulella hiukan lisää väriä pintaan. Niin oi että on komeeta. Maistuisiko sullekin? Maistuisiko? Ai sullekin maistuu. Oiko hyvä? Joo. Nähtävästi maistuu. Aikahan on semmonen, että jos ei se jostain tykkää, niin se tiputtaa sen sitten kyllä lattialle. Ei sekään ihan mitä tahansa syö. Vain parasta, mitä Iska on tehnyt. Kiitos, hei. Moi. Jos tykkäsit tosta mun videosta, niin tykkää, tilaa kanava ja jaa ja niin edelleen. Kiitos kun katsoit. Moi.